Mercedes-Benz CLS 250 Bluetech 4 Matic AMG Line Webasto, ja täällä on tällä uudella versiolla, uudella mallilla huippuvarustein tämä auto. Ja dieseli 2015 vuosimallinen nelivetonen siis auto. Tässä on AMG Linein paketti tehokkaalla vääntävällä 500 Nm 250 Bluetech moottorilla. Ja tehdastakuu on tässä voimassa. 7G Tronic Plus automaattivaihteisto autossa löytyy. Ja viimeisin huoltokin on tehty 25 000 kilometrin kohdalla. Lisälämmiti on kauko-ohjauksella ja ajastelmalla, ja tämä on vielä alkuperäinen. Command Apsi navigointinäyttö. Navigointi tuossa näkyy videolla myöhemmin, ja AMG Line. Ja sitten ortopedipenkit on, eli tässä on tämmöiset niin sanotut ilmatäytteispenkit, antaa erittäin hyvän tuen istua. Ja sitten lisäksi nämä penkit on ilmastoidut. Peruutuskamera löytyy, ja sitten se on 360 asteisella näytöllä myöskin, sekin näkyy tuossa videolla myöhemmin. Parkkiavustin 19-tuumaisilla vanteen menee Nokian talvirenkailla, ajettu ainoastaan 5000 kilometriä. Ja uudet Goodyearin Eagle F1 kesärenkaat alkuperäisellä AMG-vanteella löytyy. Ja kääntyvät ajovalot, nämä on sitten tässä uudessa versiossa, nämä on tätä uutta juttua. Nahka sisusta autossa, katveavustin aktiivinen pysäköintiavustin autossa, sähköisesti sisäänkäyty noin sivupeilit, urheilulliset ohjauspyörää menee kolmipuolisesti, sitähän se tarkoittaa. Ja jäähdytettävä Hans-lokero myös autossa. Sitten tästä 3 vuoden ilmainen karttapäivitys löytyy, urheilullinen iskunvaimennus, kattoluukku on lasista autossa muun muassa. Ja toi väri on semmoinen kuin Palladium Silver metalliväri, eli siinä on hiukan kyllä sitten väännetty muutakin väriä, tuommoista ehkä samppania voisi sanoa. Lämmitettävä lasinpesujärjestelmä, 80 litran polttoainetankki, pääsee varmaan sen 1000 kilsaa ajelee sitten tuollakin. Ja sitten tässä on Direct Select, valitsin vipuohjauspyörän vaihdevivut löytyy, analoginen hieno kello kuuluu tyyliin, ei ole digitaalinen. Ja valaistusta on jalkatilassa edessä ja takana ja pysäköintijärjestelmä. Uuden OVH on yli 100 tonnia, ja tämä auto on toki hiukan siitä sitten edullisempi. Tervetuloa tutustumaan.